Toimistosissien verkostossa kollegat vinkkaavat toisilleen upeista ja uniikeista tapahtumapaikoista ja palveluista. Sturmin Huva Gård vakuutti Reetin kaunilla miljöönpään ja luonnonläheisillä aktiviteeteilla. Mikä tämä upea paikka oikein on? Millaisia tilaisuuksia siellä voisi järjestää? Reet, kerro meille lisää! Hei, olen Reet Kolkkanen Neke-yhtiöstä Espoosta. Haluaisin esitellä teille yhden fantastisen paikan Varsinais-Suomessa. Kemian saarella nimeltä Sturmina Gård. Järjestin omalle henkilökunnalle tyhjypäivän, meitä oli 12. Kohde on Espoosta 2 tunnin matkan päässä. Perille päästyään tarjottiin meillä alkuun kevyt ruoka naveta Ylisessä. Se on aika jännä paikka. Pikku yksityiskohtineen. Navetan tilat ovat ilmavat ja valoisat sekä huokuvat historiaa. Navetan ylinen sopii loistavasti kokous- ja koulutustilaisuuksien järjestämiseen. Ruokailun jälkeen oli ohjelmassa Metsäkylän luontopolku ja pihapelejä. Metsän kätköihin piiloutuu yksi Suomen sauna-aarteista, mahtava graniittinen savusauna. Massiivinen ja monimuotoinen savusauna on rakennettu hirsistä ja graniittikivistä, joka on kerätty alueen eri talojen perustuksista. Lauteelle mahtui kerrallaan noin 40 saunoja. Saunan edustalla soljuva metsäpura kulkeutuu osaksi saunan läpi ja muodostaa saunaan 2 vesiallasta, jossa voit käydä vilvoittelemassa. Ylemmästä altaasta otetaan komean pituisella löylykauhalla kiukkaalle heitettävä vesi. Löylyhuoneessa ei ole sähkövalmistusta ja tunnelmaa luodaan kynttilävaloilla. Ulkona metsäpuro muodostaa juuri sopivan kokoisen vilvoittelualtaan. Ja syystalvi kevätkautena sen vesi on noin 3-4 asteista. Saunomisen jälkeen tarjottiin maukas illallinen Metsähovin ritarisalissa. Jykävä rakennus, pöydät, tuolit ja erikoinen valaistus luovat tunnelmaa. Enimmillään Metsähovissa voi illastaa 38 ruokailijaa. Kesäisin voi istua iltaa myös terassilla. Monipuolinen Sturmin Huva Gård tarjoaa tiloja kokouksiin, koulutuksiin, juhliin, elämyksiä ja tajunnanomaisia saunakokemuksia. Paikassa on myös yöpymismahdollisuus. Majoituskapasiteetti tilan taloissa on 22. Metsäkylän puumajoissa on paikkoja 15. Ne on rakennettu savusaunan ympäristöön, mäntyihin, reilun parin metrin korkeuteen. Puumajoja on 5 pientä 6-kulmaista rakennusta ja niissä pystyy yöpymään. Tapahtuma oli hieno kokonaisuus ja siihen päälle vielä todella mukava ja ystävällinen asiakaspalvelu ja erittäin maukas ruoka. Koko ohjelman kesto paikan päällä ilman matkoja oli noin 8 tuntia. Paikassa voi järjestää mitä vaan, oikeastaan vain mielikuvitus on rajana.